Okei, missä te nyt olette? Mä nyt jäin tänne taloon vielä. Missä se portaali? Siellä, mä tulen nyt. Täällä kun reitti, mistä taas tossa eteenpäin. Taloon vielä. Missä se portaali? Uusi saavutus, meidän on mentävä syvemmälle. Oi helvetti. Onko sulla suoksi saavutukset? Ei saa. Tästä pääsee alas. No. Uusi saavutus, meidän on mentävä syvemmälle. Oi helvetti. Mun saavutukset on vähän pielessä sen takia, koska mä pyörittelen eri modeja melkein jatkuvasti, niin se resetoi itsensä jatkuvasti myös. Hei, mä oon nytten täällä! Missäs? No niin. Missä hammeri? Ah, täällä! Helvetissä! Ai siellä. On, miten me päätään alaspäin tietysti? Eikä meidän tulla... Aaaa! Sattuu! Juokse mies, juokse! Portaali. Tää on helvettiä, pojat! Eikä oo, tää on Chuck Norrisin kesäloma. Oh man! Au! Mä palan! Au, mä kuolin. Mikä hitto pysäytti mut kesken kaiken? Mä haluun tietää sen, et mikä mut... Au! Mä palan! Kuolin. Mikä hitto pysäytti mut kesken kaiken? Okei, jälleen kerran täällä. Ah, mitä toi hinisee? Se hinisee, se haluaa sinua. Okei, jälleen kerran täällä. Kurempi käskitti sun vaan. Mulla on alasti. Meitä. Okei, missä? Mä yritän... Mä haluan mun kamani tuolta alhaalta. Mun on mentävä sinne. Mulla on hitterni etitään joku... Kato possu sompi. Kato sieniä! Oh, I'm gonna get so high, man! Joku on tullut linna. Joku on tullut, joo. Mistä? Onko se lähellä portalia vai kaukana vai? Me lähdetään itse etsimään sitä kato kanssa. Ei teleporttausta Netherissä sun huijasta. Venas vähän mua haettava mun tavarani. Ei, ei teleporttausta missä jolle spawn ainakin ihan helvetti. Venas vähän mua haettava mun. Hei, hei! Tää oli possu. Sinne meni. Ei me laita jotain. Ei tapeta possumiehiä. Miks? Jos sä lyöt yhden, niin kaikki polttaa päreensä. Possumiehet on parasta XP. No hakataan ne. Possumiehet on seksikkeitä. Puolet mun tavaroista taisi hävitä tässä. Ja niissä saa kaikki Diamond Swordeja ja kaikki. Diamond. Eikö se ole? En tiedä. Oh man, missä te ootte? Sitä pitää juomissa. Mä oon. Siinä se on. Siinä on. Muu lisää sieniä. Sieni helvetti. Yks hailematta ajan viettää loppuelämäni helvetissä puolipilvessä näitten sienien ansiosta. Se on enää oo. En mä tiedä. Joku on tuon sisää ollut. Aina aalo. Jotain täällä on. Joku on tuon sisää ollut. Sitä on tylsää ihmisille. Ai, katsot, nää hajoo ykkösten sisää. Muillakin on tylsää, kun mulla kattoo täällä. Tää on hyvä, mut silti tylsää. Hei, kolori näistä. Ai tuolla on linna. Onks tää muka tylsää? Onks tää muka tylsää? Ah, missä? Hei, kolori. Joo, nyt löy. Onneks? Lähtää sitä ko. Missä? Tällä linna pitää tää näköjään silti. Tiesiks sä yhen jutun tästä? En tiedä vielä ollenkaan, että mitä se on. Tästä Netheristä. Pointus kysyy, mitä on tapahtunut. No, ihmiset ei arvosta sitä, koska mulla ei varaa Minecraft-servu. Sitten kun ystävällisesti pyydetään lahjoitusta pitää sitä servua pystyssä, ei kuitenkaan tee mitään asiaa. Voisin lahjoittaa, mä en nyt muista, että mitä hittoa nyt pitäis tehdä. Joo, missä se on se linnakin? Se on se täällä päin? Onko se täällä päin? Pitäis tehäkään. Joo, missä se on se linnakin? Linnake on. Eiks tää näyttää ihan tutulta paikalta? Vai tultiinko me täältä? Mä oon linnakkees. Joku Antoni on siellä linnakkees. Mä en tiedä missä se on. Mitä helvetin haimu? Portaat tonne meidän. Portaat tonne meidän spaan. Uusieniä! Pakko vastustaa. Anteeksi. Haluaa mennä pilveen. Ah, tää on myös spawni. Niin on. Mä tiesin sen. Tiesittekö te? Haluaa mennä pilveen.
Oh. Mikä mennä toiseen suuntaan, se ei ollut täällä. Jesso. Mihin suuntaan me pitää lähteä? Okay. Niin, haluatteko löytää sen linnan? Kyllä. Oi, possu. Onko tullut siihen portaali alas? Possu, kill the pigs! Kill the pigs! No niin, me ollaan täällä portaali alas. Tämä syytyy. Ollaan portaali juuri. Siinä, hei. Lil. Tässä. Hei, jop, se on talossa. Hyvää päivää. Tänne. Lil X. Täällä. Sä kytsä liittää sinne voi. Mä joutu sit pohjaa. Mä joutu tuolla? Ou, katos moko. Tää on kyllä ensimmäinen kerta, kun mä löydän yhden toista. Leiskö sä vieressä? Tuolla. Tää niin on tuo terveistä. Leispesä. Vau, se kuulostaa hauska. Kato sieni! Leiskö sä? Se on mun. You don't take my drugs, you bastard! Jäätävää kiipi. Tämähän on attuni. Jäätävää paikkaa, mä en oo ikinä ollut täällä. Oi, se on spawneri. Otetaan Blatcherudia, niin voidaan aloittaa potia. Oi, joo. Okei. Golf TV back. Kuka pitää TV tää? Kirjoita chatissa. Golf. Pumpsu. Tehdään siitä semmonen speed. Tuota. Mitäs tällä puolella? Mä tarvii. Ei saa tämä kuolla. Tehdään siitä semmonen speed. Tuota. Täälläkin on jotain. Apua. Tässä on kyllä vesilänko. No, hänet on palautet. Hänet on pelastettava. Aikin hänen tavaransa. Kene? Se, joka kuoli. Kene? P.J. Kong vai mikä toi onka miettii? Aaaa, mun vedet katos! Se, joka kuoli. Täällä oikeesti pitäis kyllä olla koko ajan vesi-isänko mukaan. Tässä tykköjen tulee. Hammeri, tarviiks safkaa? Hei, mulla on 24. Kuka tarvii safkaa? Minä. Antti, tarviiks safkaa? Mä nähän. On trotsi pois, niin ne tehtää tän. Ei pitää tappaa näin. Sahan Blatcherde. Onko kellään oikeesti torrotsi? Ei jumalata, eli on kristaa oppe. Hyvä. Tämä on paneeli. Tuon on poissu. Mulla on poissu vielä isso. Mitä poissu? Se hammer on. Hammer killing big zombies like a boss. Jep. Pistin tortseja, et me tiedetään, että me ollaan oltu täällä. Hei, mä tiedän parhaiden ikinä. No. Rakennetaan sängyt ja nukutaan täällä yhdessä. Joo! Se ei toimi, se ei toimi. Se on. Ja me räjähtää. Sängyt räjähtää. Mä kokeilin sitä kerran. Pystyykö sä räjähtää? Mä en varmaan se jäntee oikein. Me muuten räjähtää. Sängyt. Ne jättää saman huomaa kuin teidän, mikä on kyllä aika hauska. Kompassikin rupee vaan pyörimään ja mitään kaikkea. Ruppu. Ja älkää sukata tätä paveria. Tää siellä semmonen juttu, että ne ei pysty ampumaan meitä siitä, mutta me voidaan hakata kiinni. Stay there, you son of bitch. Okei, nyt ne vois panta sitten. Ah, tää on ihan järjetön logio Minecraftin. Mitä vittua tämä on? Kuka läkää ja missä? Ah, possu zombi. On kukaan netvarttia? Mitä? On kukaan netvarttia? Mulla taitaa olla Antonin kamat. Minunkin kamat on jollain. No, sun kamat on VJ Kong, niille vankeja toi olla. Missä on VJ Kong? Hei, mikä tää on? Mä jäsin laavaa sitä. Mitä sult niinku puuttuu, Antoni? Ei, viikinki heitä. Shhh! Tavan. Mitä sult niinku puuttuu, Antoni? Ei, viikinki heitä. Pummeen, tää on niin kummallinen paikka. Mulla oli kuus kalaa. Rahoittaa. Kuus kalaa. Joku söi ne. Siinä housut. Siinä paistettu no, kala. Siinä rautamiekka. Siinä rauhosaivoja. Siinä hanuriisi. Ja nahkahousut. Siinä rauhosaivoja. Stalin Slaughter Chaps. Mitä muuta? Ah! Mä tarvin aseen. It's dangerous to go alone. Take that if someone else nicked it. Yeah. Those bastards. Eikö sä oo? Tuossa. Mitä täällä pitäis olla oikein? Kiitos.
Missä hammeri on? Se hävisi. Täällä vetu Fortressissa. Millä puolella vasemmalle oikealle siitä ensimmäisenä? Missä hammeri? Se hävisi. Ah, jossain huleissa. Millä hammeri löysi reikää? Oi hemmetti, kun tää lakaa tää Minecraft. Mitä helvettä? Helvetin bossoin heinät. Anton. Miten, siis missä kaikki on taas? En mä tiedä, mä lähden seikkailla tänne. Mulla ei hajukaan mitä täällä on, mutta se mulla on seikkailla. Mulla ei oo mitään hajua, mihin sä hävisit. Siis, missä kaikki on? Täällä on Beskäyppi. Yes, I speak English, just to troll everyone here. Ei, Rob Lemsto. Banklish. Hei, näkyy Nethervartti. Me otetaan metsiä tähän viljelet. Netherward. Mitä tää on? Nethervartti, että tehdään kaikki potien. Elikkä periaatteessa Hornan syylää. Ihan kaikki potien, että tehdään. Syylää. Ei ihan. Elikkä me olemme todennäköisesti saatanan syydässä persilässä. 9 tyyppiä, 7 tyyppiä skypärää. Holy! Oh, siellä on gas. Vau, wow. Hei, moikkaista. Like a bounce! Mihin se hävis? Mä tappuin. Vau. Kiltu like a bounce. Mihin se hävis? Mä puolustan meitä mun jousella. Kiltu maalla! Mullakin on jousella. Mitää? Hyvä. Sillä jotain kata persiä. Golden nugget. Ei, tuli kuolema. Voi persiä. Relax the ground, too hard. Joo, ja mun tavarat hävis sinne, niitä ei enää saa. Mutta nyt ihan perisessä. Minne? Ei nimittäin 5 minuutissa sinne. Sitten kun linnasta eri reaktiosta hyppät alas, sinne pääsi. Minne? Ei nimittäin 5 minuutissa sinne. Onks joku blokkinut on tahallaan, tän on vain. Se on puuta 2. Varmaan. Ehkä sinne ei haluta mennä. Joku sanoi, että älä mene sinne, hei. Se vaatii sitä. Ja hammeri hävisi taas. Mä kautan. Hei, mä tulin täältä. Mä tultiin täältä. Ja hammeri hävisi taas. Jännä. Tää webbikami kyllä kusee niin kypällä, että huhhuh. Koira hankkuu jollakin. Varmaan ne eksyy silleen, kun joko featured streameista, että muut ihmisten siellä sivupalkissa lukee, että hei, tämä henkilöllä on näin paljon katsoja. Hei, mikä vittu pikkuhyppy? Mikä toi on? Pieni magmahyppäjä. Rob Lemski! No, mä. Mikä se liikkuu? Kast. No on niinku samanlaisia kuin slimeitä. Kyllä, ota pois. Magmas limeitä tai sitä. No niinku samanlaisia kuin slimeitä. Miss? No täällä aina tällöis. Hitossa hammeri. Herp derp jore. Hammeri on jossain. On sinun seurassani. Mitä me nyt tehdään täällä? So the quest begins to search the missing hammer. Kretkille Boulder, ei kun Platzerodeja ja sitten näitä, mitä ne onkaan, mitä jotain. Miten mä ehdotan päästä pois tää? Ai. Tää on niin sokkelo paikka saama. Mitä tää on? Voi ei ainakaan tuosta. Tää on niin sokkelo paikka saama. Mitä? Ei mitään! Voi ei ainakaan tuosta. Täällä. Joku Anton Delasa. Oi pojat. Kaikki kuolle. Ei tullu mitään. Hello. Kaikki vaan kuolee. Eikö sulla ole mitään suuntimaa siitä, että missä sä olet? Ei tullu mitään. Mä oon alun lähellä jossain. Mä oon täällä meidän Blaze Rodi farmilla. Mä oon Blaze Rod farmi! No, siis täällä on tämä spawner, mikä me löydettiin. Niin se on täällä farmissa näin. Tästä mä... Blaze. Kaikista mahdollisista paskoista, kun tuosta sen sattuu olla Blaze. Nyt tulkevat Blaze-savuja. Kato samanen. Haluaako samanen tulla? Nyt tulkevat Blaze-savuja. Sanoin pelaamaan Minecraftia. Kuka on sulkenut tämän?
Kuka on sulkenut tämän jumalan? Hei, täällä on trompeja. Let's have some party, shall we? Sillähän on playskin. Mä ettei enää tuu lihanpala siinä trompeja. Tästä päästään ulos, mitä helvettiä. Mä täällä. Mennään niin, että saa ihan kunnon ruokaa. Hammeri, pelasta mut. Niin, se possu. Se kämppää mua tos nurkassa. Tää on vikki. Vittu nyt. Hei hei, mä löysin jotain! Mitä sä löysit? Jonku. Ah, login. Moi. Onko loka? Ah, joo. Tosta pääsee ulos, mut mä olen helvetin hajua, missä se ulos on. No men, tää näytä hyvältä. Ei niin. Tosi. Ei hyvältä lainkaan. Oh men, mit mä Minecraftia, kysy samanen. Samanen. Moi. Ei. Amber, onks sulla niitä Metervartte? Niitä kasveja. Metervartte? Tää vittu. Mitä kasveja? Punaisia. Ei. Niin Amber. Kenellähän mulla mitä on? Kumuun sitten. Mulla ei oo ku sieniä. Mulla on 4 blazerodia. Mulla on 2 blazerodia. Joku Antoni on täällä keittiössä. Onko? Oho. Joo. Ei saa saman mikään läpi. Joku Antoni on täällä keittiössä. No sieltä käy yleensä ulos. Netseriportaalla. Tästä ylhäältä pääsee jonnekin. Ja taas tielle, joka vie jonnekin. Joo, mä sanon täällä on alkutie. Täältä pääsee aika lailla alkuun. Tästä ollaan vasempaan, niin sitten ollaan kai alussa. Tästä vasemmalle. Juuu. Oliko tosiaan kaikkiilla on niitä Nethervartteja? Color TP, mut. Sokkelot on luotu rikottomiksi. Niinpä muuten onkin. Tervetuloa helvetti! Hei! Mä tapaan ihmisiä taas. Vedä, mulla on idis. Hei, te löysitte minuut. Hei, kuka täällä on? Joku Anton. Takasin keittiöön. Omega Iron nime! Tapa se! What? Mä oon tulossa. Tää on super nime. Hei, Makia iso. Miks mä en pysty vain kattaa sitä? Koska se on musta. Tervetuloa helvetin Narnia. Oh man, se on sattua. Ai! Tää on vituusti play se. Aamon tulossa, joku lyö mua. Sniper. Koitatko me joku selvitä ulos elävänä jopa? Kuka on tullut sitä ulos elävänä? Who wants some? Onko ruokaa? Mulla kyllä löytyy, mulla on leipää täällä. Joku Anton, ei mitään koodaamista täällä. Onko ruokaa? Niin. Mulla kyllä löytyy. Että teleportaa olis koodaamista. Mulla olis myös sieniä, mut ne on minun. No, se periaatteessa aika löytyy koodaamista. Big Manny. Ui, sieltä tulee. Mitä? Mitä? Ei saatana. Periaatteessa aika löytyy koodaamista. Wow. Mennäänkö me nyt normiraalle? Mä tiedän, mitä me tehdään! Pitäis ehkä kääntää tuon jonnekin muualle. Mennään portaan. Vien tavarat ja tullaan uudesta. Joo. Ruokaa ja opituksia. Niin, onko kellään sitä punaista kasvia? Ei. Punaista kasvia, ei. Se tais olla se tais ehkä olla Antoni. Niin, onko kellään sitä... Hän telasi ja... Mulla oli ja sitten mä kuolin ja mä tipuin nyt ihan perseeseen. Se oli jollain muulla, kun mä tikkin niitä. Ammeri perässä on. Mut käydään viimeisessä, mitä meillä nyt on. Ei, mulla on jonkun armori... Ah! Save the hammer! Snipe! I killed him. Mä oon 9 levelillä. Hei, mä haluun farmata 1 levelillä. Niin kenen housut mulla on? Mulla ei ainakaan. Toi on helvetin hyvä kysymys. Kenen housut mulla on? Mulla on ku... mulla on kultaiset housut mun repussa. Se on vähän niinku joskus krapulan jälkeisen aamuna. Kenen housut mulla on? Missä on joku Antto? Ei ollut pitsiä viimeks? Ja joku Antto, tuu tänne. Mä en ole... Mä olen tehnyt Soul Sandia ehkä. Sitäkään ei löy mistä, mä ajattelin tästä kaikki nää lähialueella. Tänä on kaikki tavarat, mitä mulla oli ekstra. Hei, Purplex. Ei mulla ollut yhtään magmabaaleja täällä. Mä sit tiedän mikä he... Samanen, mikä hitto sinä on.
Ei. Pallo. Kuule. Mä menen tänne meidän peissiin semmosen arkun, jonne voi laittaa kaiken nettiin tavallaan. Mä voisin sinne siihen. Narkut. Meidän peissiin semmosen arkun, jonne voi laittaa kaiken nettiin tavallaan. Jos sä kyrähisee possu. Tässä on kaksi possu. No mua kyllä ihan tarpeeksi on levelin jo. Mulla on 6. Mä en oo tehny niillä mitään. Mä oon tehny jo tuon level 5 enchantia, mä oon 9 levelin tällä hetkellä. Mä en oo tehny niillä mitään. Se oli jossakin Minecraft-videossa joku yritti löytää sitä yhtä tiettyä enchantia, oliks se nyt joku 1 miljoonasta mahdollisuus. Mitä? 1 miljoonasta mikä? Mulla ei oo tarkkaa muistikuvaa siitä, että mikä siinä videossa selitettiin, mutta se on kuitenkin joku semmonen lievästä astronominen luku. Kyllä, siis mitä piti etsiä? En tiedä, joku todella rare enchant jollekin tavaralla. Kyllä. Meillä... Aika ma... Saatana! Pitää tappaa vielä yksi.